Tämä ei ole sitten mikään poliittinen kannanottovideo, mutta mediassa kiertää tällainen väite, että Sanna Marinilla olisi mennyt 845 € keskimäärin kuukaudessa aamupaloihin, joka tekee noin 28 € päivässä. Ja minä en itsekään lähde mihinkään Prismaan ostoksilleni, joten takai laitoin oman kesärannan isäntäni hakemaan minulle aamupalatarvikkeet. En tiedä mitä sieltä siis tulee. Sanoin, että osta mitä haluat tehdä minulle, sinun herrallesi. Ja seuraavaksi hän tulee sieltä kaupoilta ja alkaa kokkaamaan minulle Sanna Marinin aamupalaruokahaastetta. Kesärannan isäntä tuli paikalle. Siis eikö muka saa... Mä sanoin, että ota oikein reilusti. No niin, rauhoitutaan nyt, kun mä kerron nyt. Joo. Ensinnäkin, tässähän nyt on käynnissä tällainen nöyryytyksen multihuipentuma. Tää tapahtuu joka ikinen aamu, mutta nyt sulla on näköjään kamera. Niin, kyllä. Mut yks plussillinen. Ainoa syy, miksi Jesse suostuu olemaan mun kaveri, on se, että mä tuun tekemään sille joka aamu aamupalaa. Yks pussille mä yritän tämän pussinkin ostaa omista rahoista. Oikeastaan näähän on kaikki ostettu mun rahoista, jos oikein tarkkoja. No eikö se nyt silleen pidä mennä? Niin, no joo. Eihän sitä nyt omilla rahoilla aamupalaa makseta. Se on muuten ihan totta. Haluatko mä esittelen mitä täällä? Haluan. Täällä on 5 kappaletta voi croissantteja. No. Sitten on 4 kappaletta kinkkujuustopasteijoita. Joo. Oikeinhan kesärannan emäntä tekisi nää kyllä itse. Tuskinpa vaan. Sitten on kotimaisia, lihaisia kuorettomia nakkeja. Oho. Muistitko kuittia? Muistin. Sitä ei olisi kuulunut muistaa. Niin totta, joo. En muistanut, ei ole kuitteja. Sitten on, koska ei varmasti kesärannan emäntäkäs syö mitään ihan tavallisia kananmunia, niin on nimittäin luomukananmunia. Oho, oliko kalliita? Koska oli kalliita, koska normikananmunat on rahvalle. Niin on. Sitten koska sulla on niin helvetin korkea kolesteroli, joo, niin tässä on Benecolin Greek Style Mango Passiohedelmä jogurtti alentaa tehokkaasti kolesterolia. Puoli purkkia päivässä, mutta sun pitää syödä kokonainen purkki. Sitten on... Niin, että mitä enemmän syö, niin sitä paremmin se tiputtaa. Niin, kyllä. Joo, no totta kai. Niin kuin kaikessa. Mitä enemmän, niin sitä enemmän. Sitten on kreikkalaisia jogurtteja. Valion normijogurtit olisi ollut halvempia tai mitä onkaan, mutta ei siellä kesärannassakaan mitään halpoja juttuja syö. Näitä on 4 kappaletta. Sitten... Oho! Jokaiseen aamupalaa, paitsi rahvaan aamupalaa, niin kuuluu smoothie. Kyllä. Eikä ollut muuten mitään halpaa. Ei varmasti. Sitten täällä on 2 pakettia Amerikan pekonia. No niin. No. Mitä meille tuli? Siis... On täällä nyt se kuitti. On. On. Poikkeuksena. Poikkeuksena noihin kesärannan aamupaloihin, niin näistä on kuitti. 28 € 11 senttiä. Miten helvetis nää maksa niin paljon? Koska luomukananmunat on kalliita. Ja tää on kallista. Mä sanoin, että tuo sille, että tekee tiukkaa. Tonhan Tässä on paketillinen nakkeja. 2 pakettia pekonia ja täyskenno kananmunia. Plus nämä kaikki. On tässä nyt, tää näyttää ehkä vähäiseltä tältä, mutta on tässä nyt aika paljon syömistä. No niin, siis oikeesti nyt tunti etittiin äsken Jessen kotoon leikkuulauta. Hän ei tiedä missä on omassa koton leikkuu. Sitten veitsi. Tuolla. Täällä. No kyllähän sähän tämän keittiön paremmin tunnet, niin kuin äsken puhuttiin kuin minä. Uhan esimerkki. Niin. Ja on jotkut hienot tällaiset japanilaiset samurai-veitsit. Joo, kyllä. Miksi ette tehnyt mitään lettuja? Tämä on muuten ruosteestomaalia sitten. Joo. Lettuja! Niin. Siksi koska mulla on perhettä,
Ja mulla on, tää on äärimmäisen aina kiireellistä mulla, että mä joka aamu ehdin tännekin tekemään sulle tän aamupalan. Saa nähdä, pääsenkö tän videon ansiosta nyt tonne kesärantaan tekemään aamupaloja. Olis niin, hienoa. Olis kyllä. Voitaisko me saada joku tällainen kampanja, että susta voisi tulla kesärannan isäntä? Kyllä. Ja tää videohan tulee olemaan siitä testi, että onko susta tulevaisuudessa pääministeriksi. Niin. Totta. Tää ei muuten kuulunut tähän. Tää öljy siihen. Ei niin. Tohon. Pääministerinä näyttävästi. Tai no siis toisaalta tarvii tosi paljon energiaa. Niin tarvii. Ja sen näkee parhaiten siitä, että Sanna Marinhan ei ole mikään isokokoinen nainen. Ei joo. Et se, että kun se joka aamu petää tällaisen setin, ja se on silti noin hoikas kunnossa, niin kertoo sen, että se on fyysisesti rankkaa se duuni. On, on. Onkohan Sanna Marin muuten kasvissyöjä? On. Onko? On. Oikeesti. Mut eiks nää ollut, toihan vegaani peton. Niin on. Tää on vegaanista. Mitähän päin mä... Siis tää on mun tuleva CV, ja tästä ei meinaa tulla niinku mitään. Sä heität kylmälle pannulle pekonit. Ei, kun se kato rupee just tirisemään. Ois pitänyt ottaa niitä kuutioita. Pekonikuutioita. Niin. Ne on tosi kalliita. Niin, ja tää on kalliita. Mut niitä ei pysty pääministeri... Ne on niin kalliita, että pääministerikään ei pysty syömään niitä. Niin, totta. Niin tää on, kun tää tällainen tavallinen peko, niin on vähän tällaista rahvaa aamupalaa. Niin. Mille sä naulat? Sille, kun ihmiset ajattelee, että tää on varmaan jotenkin meidän joku poliittinen kannalta. Poliittinen kannalta. Niin, mut ei oo, mut se on vaan niinku, se on, tää on hauska juttu. Niin tää on hauska, mutta ei tää oikeesti. Oikeesti. Mä jotenkin vähän epäilen. Koska viimeksi sä oot tehnyt pekonia? Miten niin? Leivät sen näin paistu tässä. Siis, no. Pekonia, tää on, tätä voisi olla raakanakin, ei se. No. Tää, sulla on niin pieni panna. En mä näet kuule rupee monessa osassa tästä tekemään. Missä sä paistin lasta? Tossa. Tohonhan mä sen viimeks laitoin, siitähän se löytyy. Niin. No niin, katos nyt rupes paistumaan. Mikä tää on? Mä en tiedä kuuluksen, mä laitoin sen sinne kuitenkin. Joo. Pekoni on sitä paitsi niin ohutta. Joo. Tää on melkein valmista. Onko valmis? On. Hyvä. No niin, nyt se rupee jo pikkuhiljaa valmistumaan. No niin, 3 tuntia ollaan nyt paistettu näitä nakkeja ja pekonia. Mä muuten laitoin, mä unohdin alussa kertoa, että mä laitoin sen takia tätä ekstra neitsyt oliiviöljyä, koska se on terveellistä. Niin laitoin tähän näin. Oikein heilusti. Niin. Ootko mauttanut sitä vielä? En oo mauttanut. Toisaalta mauttekaan ei nyt kuulunut siihen ostattiin. Ei kuulunut joo. Ehkä kesäranta tarjoaa ne. Oikeesti hei. Kattokaa tämän videon, että Jesse saa uudet paistinpannat. Niin. Tää on oikeesti todella. Miten Suomen kuuluisimmalla kilpailijalla voi olla näin helvetin huono paistinpannat? Noin! Ei. Ja niin on valmista. Tälle ei kyllä varmaan Kultarantaa pääse. Tää vähän levis. Vähän. Muut siellä onkin jo pöydässä meitä odottamassa. Tää itse asiassa haaste oli sittenkin vähän isompi, mitä me odotettiin. Et siinä on kuitenkin 1,3 kilon munakas, vähän reilu, melkein 1,4. 600 grammaa yhteensä noi, mikä toi on, toi croissantti ja sitten toi... Kinkkujuustopasteja. Juu. Tämä on aika painavia. Ja sitten kilo melkein, tai kilo noita jugurtteja ja rahkoja. Että on se nyt siis silleen... Tämä on aika painava itse asiassa. No on. Et 3 kilon vähän reilu haaste siitä lopulta tuli, mutta tota... Haluatko mä seisoa tässä vielä? Älä helvetissä. No niin, mä rupin tästä syömään sitten ja... Tervetuloa Henrin ruokahaastekanavalle. Niin, tervetuloa. Henri ei ole syönyt tänään mitään,
koska hänen pitää saada mulle ensin aina aamupala valmiiksi, niin kuin se saa itse syödä. Mä en syö sen takia tänään mitään, koska mun kaikki rahat meni näin. Etkä syö muuten huomenna. Niin, enkä syö huomennakaan. Henri jäi sitten vielä näyttävästi kähkymään, jos multa jäisi jotain yli. On tässä yllättävän paljon sittenkin. Toki ensi kerralla, jos Henri vielä pääsee mulle jonkun haasteen tekemään, niin sen pitää olla isompi. Tässä on Sanna Marinin aamupala-haaste. Nämä on kylmiä. Niin on, ne kuuluu olla kylmiä. Kuuluu. En mä tiedä. Nää siis kuuluu syödä tälleen, koska tää on pääministerin aamupalahaaste. Pääministerin arki on sen verran kiireistä, että siis tälleen hän on pakko syödä. Varmasti laskit laskimella, että tulee oikea summa. Itse asiassa en laskenut ja mä olin aika ylpeä itsestäni. Mä vähän sellainen niin kuin sinne päin laskeskelin, mitä nää vois tulla maksamaan. Kuten tiedät, niin mun tollaan erehtymisprosentti on hyvin pieni. Toisaalta sitten oikeasti tärkeissä asioissa on hyvin korkea. Totta, se on kyllä totta. Hyvä tuo kananmuna tässä. Se on luomumuna. Luomumuna, melkein 5 euron kenno. Niin, ne on isompia kuin normimuna. Tää munakaski pitäis kyllä syödä käsin, oikeesti. Niin pitäis. Uuniomena. Kreikkalainen jogurtti. Kova toi kello ei päällä. Ei se mitään. Kato paljon tuolla on aika. Tää on kyllä hyvä alle 10 minuuttia saada menemään, koska oho, sun on ihan just alkaa tota kokous tota Yhdysvaltojen päämiehen kanssa. Mikä tää oli? Tääkin mango. Ui että. Mitu ilkeä. Sit sä oot hölöttänyt tässä mulle koko aika. Sun olisi pitänyt olla kertomassa mulle, että kohta se kokous alkaa. Mansikka. Ei, siis rupee vaikuttaa, että susta ei oo oikeesti pääministeri. Sä et pysty syömään ja keskittymään, koska assistentti puhuis koko ajan ja kertois päivän niin kuin sisällöstä. Pitäis pystyä keskittyä moneen asiaan samaan aikaan. Passion edessä. Mango on kyllä tähän mennessä ollut paras. Sitä voi ostaa sitten ensi kerralla. Uuniomena on paras. Koska varmasti ei ole pääministeri 10 minuuttia enempää aikaa syödä aamupalaa. Mikä on vuodessa? Mä näen sielunne silmin sen, kun Sanna-Marin syö samalla tavalla omaa aamupalaansa. Hyvä. Se pitää syödä viimeisenä.
Koska se on, se on tuollainen terveellinen kolesterolin alentaja. Sehän kumoaa kaiken tämän aikaisemman tässä. Aha. Joo. Paljon mennä. Nyt tää on 9,5 minuuttia nyt tää. Ethän sä heti auttanut sitä. Olisiko musta pääministeriksi? Mä en tiedä, olisiko susta pääministeriksi. Koska mä epäilen, niin, että tuossa tässä aamupalan syömisen aikana pitäisi pystyä myös puhumaan puhelimessa ja hoitaa jotain valtion asioita. Ja siis sehän kokous alkaisi välittömästi. Niin, kyllä. Niin, nyt olis menossa jo. Ja se voi olla vielä, että se on monesti, että se on tässä samalla pöydällä, missä syödään aamupala, niin se koko huippukokous. Niin, joku vain ne väline saattaa tulla vähän ajoissakin siihen jopa istumaan ja katsomaan. Niin, kyllä. Kyllä. Oliko hyvä? Mikä oli parasta? Tietenkin sun tekemä munakas. Mm. Se oli hyvää. Mut toi mango-juurtti oli hyvä, mutta se vaan ehkä sitten, kun sit kun sä sanoit, että herra pääministeri, että 10 minuutin kuluttua alkaa tää huippukokous, niin vähän piti laittaa kiirettä. Aivan. Jos olisi alusta lähtien tiennyt, se olisi ollut varmasti helppo aika. Nyt mua vähän jännittää. Mutta pitää ymmärtää, että pääministerin virassa tulee just tollasia, että se saattaa olla näin, että siellä alkaa jo, ei tiedetä vielä. Niin. Kiitoksia oikein paljon Kesärannan isännälle ja tää ei ollut siis millään tavalla poliittinen video. Mun mielestä tää nyt oli vaan ihan hauska juttu. Ihan hauska juttu. Kenenkään katsojan mielestä ei ollut hauska juttu. Ihan paska juttu. Niin ja se muutenkin pitää, niin kuin sanoin, tää ei ole missään nimessä poliittista. Se kannattaa muistaa, että pääministeri voi olla jotain muutakin mietittävää kuin oma aamupalansa. Niin. Mut meillä ei rahvailla ole. Meillä ei ole. Niin. Tulit sä täyteen? No tulin kyllä tätä. Kyllä nämä on silleen valittu, että kun ei välttämättä syö kuin aamupalana. Niin, totta. No nyt sä lähdet päiväunille. Niin. Niin. Pääministeri ei. Ei lähde.